Tämä video ohjeistaa sinut työkohteiden luomiseen Pomolle.fi-palvelussa. Luo ensin asiakkaat, jota laskutat nyt tallennettavasta työkohteesta. Valitse Hallinnoi pudotusvalikosta työkohteet. Klikkaa painiketta Lisää uusi työkohde ja sinulle avautuu ponnahdusikkuna. Työkohteita voivat olla esimerkiksi asiakasyrityksesi eri työmaat. Kirjoita työkohteen nimi ruutuun ja valitse oikea asiakas. Voit halutessasi tallentaa pelkän työkohteen jättämällä asiakaskohdan tyhjäksi. Työkohteen ollessa aktiivinen se näkyy valikoissa. Voit siis piilottaa vanhat tai ei-ajankohtaiset työkohteet listoilta. Painamalla tuntihinnat pääset muokkaamaan kohteen työtehtävien hintoja, jos ne ovat normaalista poikkeavat. Pääset suoraan työkohderaporttiin klikkaamalla tästä. Huomaathan, että työkohteita saa poistettua vain väliaikaisesti roskakorikuvaketta painamalla. Tämä varmistaa sen, ettei jo tehdyistä työkohteen tapahtumista ja raporteista katoa tärkeitä tietoja. Saat asiakaspalvelustamme lisäohjeita ja apua palvelun käytössä. Suosittelemme katsomaan muut opasvideomme sekä seuraamaan meitä Facebookissa.